Kiina. Tässä lähikorttelissa piestiin kaksi höystiä. On pohjan tähden alla, tää koti mulla. Tämä on Pasi Jussilainen, paremmin tunnettu nimellä. No niin, arvoisat poliisit, homma menee näin. Oppan Gangnam Style. Tää? Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Hop, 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 hop. Hoppan Gangnam Style. Hey, sexy lady. Oi herra jumala, ku on hirvee akka. Aina tasatunnilta natsi meni junan. Junalla sitten lähti. Ja taas tunni paska. Milloin pask mielessäni? Mitä jos kokeilisit salaista lääkettä? Mitäs mieltä olet tästä? Minä olen sillis. Oi, sen vaivan lisillä olen varmasti pilvi. Smoke weed every day. Every day. Smoke, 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 smoke weed every day. Se puhkarhu kulki aina pääpilvissä. Mennäänpä, puhkarhu. Täällä alhaalla me olemme nemeloimalla. Alhaalla lamellamme. Se turvipassa. Siis, tai nimeni ei ole Eetkeri, hirvi. Mitä me tästä ollaan? Isäsi! Tapahtui viime jaksossa. Pieniä kondomeja.